Terve vaan, ja täällä tänään ollaan Terrarian parissa. Nyt on alkanut tulemaan näitä videoita tälle kanavalle, ja toivotaan, että ne pysyy nyt mulla hallussa, että mä teen näitä videoita. Ja Terraria vaan tuttu peli teille. Mä oon nyt ihan aloittelija vielä. Ennen mä pelasin iPadin Terrariaa. Se on saatavilla App Storessa. Että voit pelata sen sieltä, jos huvittaa pelata Terrariaa. Terraria on mun mielestä hyvä peli. Tää on ihan Minecraftin tyylinen. Ja ihan jees kyllä, että ei tätä nyt ihan unohtaa voi. Ja videoita on tulossa nytten, tai pelivideoita on tulossa GTA San Andreas-pelailua, sitten on tulossa Terraria-pelailua, sitten tulee Minecraft-pelailua. Joo, Minecraft-pelailua tulee kans sitten, että sitä ei myöskään unohdeta tässä, eikä GTA:takaan unohdeta. Mutta ehkä me nyt aloitetaan Terraria ja Minecraftin kanssa. Joo. Mä olin tehnyt taas sen talon vähän ennen kuin mä aloitin videoinnin. Ja mä oon ihan tyytyväinen siihen, mutta se on kyllä ihan aloittelijan talo vielä. Se ei oo ihan niinku tästä keskikohdan taloa. Tää on aloitustalo. Mä oon aloittelijalle. No hirveet on kyllä hirvittävää. Nyt toikin vedetään turpaa. Ehdittiin talon sisälle niin nopeasti. Koristelen vielä vähän taloa täältä sisältä päin. Huomaatte, että mä oon kyllä aika paljon craftaillut täällä jo ennen videon aloittamista. Mä vähän aloittelin tätä ennen, ja tosiaankin mä voin vaan 10 minuuttia kuvata, mutta mulla on toi Fraps. Mä voin koittaa sillä, kuinka pitkään sillä voi, mä en oikein vielä testannut. Mutta jos teillä on tietoa, että kuinka pitkään sillä voi kuvata, niin voitte chatata tuohon kommentteihin. Ja tilatkaa kanavaa ihmeessä, jos olette kiinnostuneita mun videoista. Tää on nyt vähän tästä huonoa mallia vielä, kun mä vasta aloitan tän videoinnin. Joo, tilatkaa vaan, jos huvittaa. Ensi kerralla sitten Terraria-pelailussa ehkä tulee enemmänkin kaivostöitä. Mennään syvälle syvälle tuonne maan alle. Ja sieltä etsitään jotain oikein jännää. Sitten varataan hirviöitä kanssa. Nähdään sitten ensi videoissa. Ja seuraava video ehkä tulee sitten ihan tavallisesta Minecraftista. Joo, mut hei, moikka!